Morsa kaikille, ja tänään kun tulee uutta odottaa tässä videossa Plataa ja Kerafi, mutta tänään mä löysin toisen pleikan ja tänään me testataan, että tai oikeastaan mä avasin tän jo eilen ja mä pääsen FIFAan Ultimate Teamin sisälle. Tää on kyllä mun ykköskäyttäjä, joka tarkoittaa sitten, että täällä on kyllä vielä transferbannit harmillisesti, mutta pääsen kuitenkin FIFAan sisään ja tänään me täällä on 21 plus player pickkejä, mutta mä en varmaan niitä pysty tehdä. Kävin katsoa tosiaan eilen, mitä tää löytyy. Ja sitten, jos tää video ei tuu ihan heti, niin sitten varmaan käy avaan noin storypackit silloin myöhemmin. Koska mä avasin näin jo nyt, että eilen ei tullut yhtään mitään. Siis ei yhtään mitään. Nolla asiaa. Ja mä oikeastaan aina välillä vaan käytän coinsit ihan turhaan, koska mä en tosiaan pysty enää ostamaan mitään ja tälleen. Niin aina mitä saa pelaajan packit, joka on vähän. Mutta ei se mitään. Mä vietin, koska tää on tämmönen kuin 85x10 päkki. Tähän tarvii Timothy Season tai Timothy Viking 87 rating. Mä en tiedä onks mulla. Mulla on Summer Star, toi Locatelli, se voi pistää tonne. Aguero, sen mä sanoin player pickistä. Loris, sen mä päkkäsin yhdestä päkistä, mutta se on tietenkään voi myydä, niin ei pysty. Tää on sitä coinsia, joten pistetään se tänne. Sen jälkeen tää tuli tää Carvajal, eikin sanotaankaan, ja Grimaldo, 84-8. Mutta onko mulla yhtään Totsia tai Timothy Seasonia? Tää on vähän huono juttu, jos ei ole. Koska mitä mä sitten saan? Niin mä voin ostaa, eikä niitä varmaan se olisi marketissa, mutta... Miten ne voi saada? Eikä mä taas reitingiäkään kuntoon, paitsi kun mä otin se 82 tuon Ramsin vaikas pois. Eikö ajattu, oho, täällä on 287, no sitten. No vielä toinen 87, niin se ainakin riittää. Nyt tuli kai se 87x3 päkistä, noin. Mut meillä Timothy Season tai Timothy Viikkiä, joka on huono juttu. Voisinko mä tehdä player pickkejä tai jotain tämmösiä? Okei, mistä nyt tässä on kunnossa, mutta onko niinku rating, eikö siis... Miten mä saan toi yksi pelaaja vielä? Mä en tiedä. Ja kun niin, täällä on näitä player pickkejäkin, mä muistin just. Täällä on näitä mikä tää? Eikö täällä mukaan oo niitä? Footies player pickkejä, on tossa joku La Liga footies player pick, mutta ei niinku... Kunnollisesti footies pickkejä. Joku on tässä, no niin. Voisi oikeastaan tehdä näitä muutaman. Footies Timothy Week. 8 rating. No tää on helppo. Mä en tehdä näitä ainakin kaksi ehkä, jos mun riittää pelaajat. Katsotaan nyt vähän. Ei saa ehkä riittää kuvaa kahteen. Ehkäpä. En tiedä yhtään. Noin, Buffoni sinne ja Pedro Leon ja Ricardo Horta ja Merino. Ja tiedän kyllä, että mulla on paljon pelaajia tossa vielä. Mitä mun pistää täällä, kun päätetään katsoa, mitkä niinku on tarpeellisia. Loris nyt on varmaan tarpeellinen ja... ei tommosta. Vaan hyökkääjä ja... Okei, me saadaan tehty yksi player pikki, harmillisesti, mutta... nyt saadaan yksi player pikki. No joo, ihan sama. Ihan sama. Näin noin ja sitten vielä noin ja... Noin ja... Noin. No siinä. Saa tehty tää player pikki. Katsotaan mitä täältä tulee. Toivottavasti jotain hyvää. Mä oon sanonut, mä näin aika huonoa, mut sit muutama hyvä. Mikä tää on? Keita. Okei. No, quick tää taas, en mä tiedä mikä toi oli. No niin, katsotaan. Mikä täältä tulee? No... Mä en tiedä mikä näitten hinnat on. Ei mitään tietoa. Hernandezia näitten kaikki hinnat on droppaillut kyllä. Losano ehkä näistä kalleen, sanoisinko. Ota Hernandez oikeastaan. Eikö ehkä... Tää on vähän vaikeampi. Mä katson nopein kattoo Footbinistä, mikä on niinku hinta. Mikä on näitten hinta, kun mä en nyt tiedä, eikä voi katsoa näitä myöskään tässä. Gosensia sieltä annakaa tupla kolmen tähän ja tälleen. Se on vähän huono kyllä, mutta... Ehkä toi Lozano on ihan ok valinta. Kyllä me se otetaan rating puolesta oikeastaan, mä jaksas kattoo sitä. Eikä tiedä. Se ei voi katsoa sitä tietenkään. Olen typerä, en voi tietenkään katsoa, kun on bännit.
Transfer-bännit, mutta noin. Ja näköjään Roberto Firmino hinta on ropannut 1,1 miljoonaa. Aika paljon droppas, mutta se on tää futisin takia. Miles Stones, täällä on jotakin. Okei. Okay. Win 2 matchin foot, joo mä pelasin 2 matsia. Foot draftia voitin ne 2. Okei. Okay. Eli mun tää voittaa niin, mitä? 200 matsia. Vähän liian myöhässä. Mä veikkaan, että kukaan ei tuu pelaamaan 200 matsia. No, voi tietenkin olla, mutta minä en ainakaan. Saat ehkä maks ehkä toi 30 matsia. Veikkaisin. Tai semmoista, mutta avaa tässä toi Tour Record Placeback, kun se nyt on tossa vielä. Ja noin. Saatat tänään tosen 2 videota Fifasta. Nimittäin tänä aamuna illalla saattais mä vaan ne promopäkit. Tai ne, taulut. Niin promopäkit avaan. Okei, Van Bissakaan se on tullut Valkkeri 85, mutta eipä sitten. Tulee joku niin Van Bissakaan, voi valittaa yhtään. Miksi mä katon niitä hinnat, kun mehän voi katsoa niitä hintoja. 321 000 se rahaa. Mutta mä oonksan tiedä, onko me mitään muuta täällä. Kyllähän täällä on kaiken näköisiä, mutta mä en voi pystyä ehkä tekemään näitä. Tää Miura on aika läppä hankki, tää on kuitenkin aika kova kortti. Ja vaan 83 reittiä, tää ei yhtään vaikee. 83 reitingistä 93 reittin kortti, niin sanoit, että aika vörtti. Ainakin omasta mielestä. On teki markkii matchupseen, mutta mä en pysty tehdä, joten se on vähän harmillista, mutta se nyt on. Se nyt on. 7 rarre pelaaja. Mä en tiedä, saanko mä tehty näitäkään yhtään, kun mulle mä voin ostaa yhtään ketään. Onko mulla ketään rarre pelaaja? Mulla on täällä on Ramsey. Sen mä voin pistää tänne, mutta en 83 sen tää enää pistä. No se on kyllä rarre pelaaja. Pistää Lazari, Rodriguez, Mitsioma, mikä ikinä sanon takaa. Ja mä oon paljon tämmösiä non-rarre pelaajia. Ja Martinez. Meillä nyt on 5 niitä, eli 2 pitäisi saada jollakin tavalla, mutta ei hitto, meillä jää yhdestä paitsi, ei muuten jää, koska mä voin tehdä yhden jutun. Ei kun on, ja kato, no niin, hyvä. Siinä pistää vaan näitä peruspelaajia. Nondare pelaajia tosta, paljon meillä jää sitten, no niin, kemisteristä vaille. Tehdään tolleen, sit noin ja sit noin ja noin ja sit vielä tolle. Noin. Se on valmis. Sitten avataan se yksi playerpikki, jos lopetetaan tää video tähän. Tässä oli aika lyhyt video, mutta ei se varmaan ketään haittaa. 83 rating banega, ihan ok, ihan ok. Mut mä varmaan pitäis mennä pelaa drafteja tai jotain tämmösiä, että mä saan vähän pelaajia tonne klubiin. Ja tämä on ehkä vähän niinku, että pääsen takaisin Fifaan tai tämmönen video, että ei niinku ideana edes avata mitään päkkejä, mutta tämmönen video tällä kertaa. Kiitos, kun katsoit tämän videon, muistakaa painaa tykkäystä tai kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa. Moikka, moi!